Noniin, mäpä tässä lyhyessä videossa vielä näytän nyt tosta ykköstunnilta tän, että kun me tehtiin silloin tähän yhteen esimerkkiin tää frekvenssitaulukko, mä oletan, että tää on jo nyt hallussa, että miten tää tehtiin käsin, niin katsotaan vielä, että miten tää tehdään taulukkolaskennalla. Käytän tää nyt LibreOfficeen, mutta sama soveltuu GeoGebraan aika pitkälti. Tästähän me lähettiin, että meillä on ensin täällä nämä satunnais- tai tilastomuuttuja arvot, ja tässähän se sai 0–4 noita arvoja, eli että kuinka monena päivänä tuommoisen eräänkoulun oppilaat harrastaa hengästyttävää liikuntaa, eli 0–1, 2–3 tai 4 päivänä, että semmosista meillä nyt oli dataa, ja frekvenssit nyt kertoo, että esimerkiksi nollalle frekvenssi on 12, tarkoittaa sitä, että 12 oppilasta harrasti 0 päivänä viikossa hengästyttävää liikuntaa. Sitten katsotaan, miten nuo suhteelliset frekvenssit saadaan, eli siinähän meidän pitäisi laskea, että kuinka paljon prosenttiosuutena toi 12 nyt on niin kuin tästä oppilaiden kokonaismäärästä tai vastanneiden kokonaismäärästä, niin lasketaanpa eka, että paljon tässä on noita havaintoja yhteensä. Ja siihen me käytetään tämmöistä summakomentoa, eli kirjoitetaan tolleen. Sitten me hiirellä voidaan valita tuosta toi lukualue, eli mistä me lasketaan toi summa, niin lasketaan tuossa tuolta B2 B6 nuo kaikkien solujen arvot yhteen. Se on 154, kuten me tuollakin laskettiin. No sitten me voidaan lähteä laskemaan näitä suhteellisia frekvenssejä, ja tää hoituu näppärästi silleen, että lähdetään tuohon kirjoittamaan kaavaa nyt ensinnäkin. Ja aluksi me nyt halutaan tämän solun arvo nyt jakaa sitten tuolla 154. Eli kirjoitetaan tuohon toi soluviite, ei kirjoiteta tuo 12, koska me halutaan, että tämä kaava niin voitaisiin kopioida kaikkiin näihin alempiin riveihin sillä, että meidän tarvitsisi tehdä mahdollisimman vähän hommia. Ja sitten vielä jaetaan tuolla 154, mutta tässä käytetään sitten tämmöistä kiinteätä soluviitettä, eli kirjoitetaankin tuommoinen dollarimerkki ja sitten kirjoitetaan eka tämän solun toi tavallaan kolumni eli B. Noin. Sitten dollarimerkkiä tämän solun toi rivi eli 7. Ja tolleen me saadaan tommonen niin sanottu kiinteä soluviite, eli nyt katsotaan toimiks tää. No kyllä se toimii, mutta me haluttiin nyt vielä prosentteina tää, niin voidaan tosta tuplaklikata ja muokata tätä kaavaa sillä, että laitetaan vielä 100 tohon eteen. Ja nythän se on sitten prosentteina. Tossa on nyt sitten desimaaleja jonkun verran. Jos haluttais pois sieltä desimaaleja, niin voidaan vielä muokata ja käytetään tämmöstä pyöristä komentoa. Eli kirjoitetaan se tohon eteen noin. Laitetaan sulkujen sisälle toi lasku ja sitten laitetaan tuommoinen puolipiste ja laitetaan vaikka 1, eli pyöristetään 1 desimaalin tarkkuuteen ja se riittää meille tässä nyt. Eli huomataan, että saadaan sama tulos kuin tuolla ja tossa nyt näkyy vielä toi kaava kokonaisuudessa ja tää kaava on muistaakseni samanlainen GeoGebrassa, että voi soveltaa sinnekin. Mutta sitten tässä on nyt tää niksi, että kun me käytettiin näitä soluviitteitä tälleen, niin nyt me voidaan tästä esimerkiksi nyt hiirellä sitten vetäistä tuosta oikeasta alanurkasta tää kaava näihin alempiin soluihin. Ja saadaan sitten automaattisesti noin suhteelliset frekvenssit kaikille näille satunnais- tai tilastomuuttuja-arvoille. Sitten summafrekvenssit. Näitäkään ei haluta tehdä manuaalisesti, vaan voidaan vaikka aluksi tässä nyt toimia silleen vaan, että kopsataan tuosta ekasta solusta toi arvo tähän ensimmäiseksi summafrekvenssiksi. Eli summafrekvenssihän tarkoitti, että
kuinka paljon nyt tuohon tilastomuuttuja arvoon 0 mennessä on kertynyt näitä havaintoja, ja se on tietenkin 12. Eli siinä ei ole mitään muita havaintoja vielä laskettu mukaan kuin vaan nämä oppilaat, kello on se 0 tuntia sitä liikuntaa. Sitten seuraavan solun meidän pitäisi laskea mukaan sekä nämä oppilaat, kello on 0 tuntia sitä liikuntaa ja 1 tuntia liikuntaa, eli 12 plus 31. Ja nyt lisätään tähän soluun sitten tässä toi 31 tuolta ja laitetaan se tulos sitten tähän soluun, eli 12 tosta ja sitten 31 tuolta. Ja mä laitoin taas tolleen noin soluviitteiden avulla tämän kaavan, koska nyt kun me kopsataan tätä kaavaa sitten taas tonne alaspäin, niin no ensinnäkin voidaan huomata, että sieltä tuli nyt ihan samat tulokset, mitkä me saatiin tonne, kun me tehtiin tää käsi, eli tää toimii. Ja tästä voi vaikka katsoa, että miten tää nyt toimii sitten näiden soluviitteiden avulla. Eli tässä on tää solu, niin sitten tää otti tuosta ylemmästä solusta ja tuolta kaksi vasemmalta, niin sieltä otti noin arvot ja summas ne yhteen. Ja sitten kun mennään tuohon alempaan soluun, niin siinä ne on tavallaan suhteessa tähän soluun se ottaa noin samat arvot. Vähän niin kuin samoista sijainneista suhteessa tähän soluun, eli soluviitteet on näppäriä ja niitä kannattaa käyttää. Sitten kun täällä taulukkolaskennassa pyörii, että sitten kun meillä olisi paljon enemmän noita tilastomuuttuja arvoja, niin tää on käsi ihan tuhottoman hidasta sitten. Mut nyt voidaan soveltaa sitten samaa ideaa kuin täällä, tässä suhteellisessa frekvenssissä, niin sitten tähän summafrekvenssiin, tai suhteellisen summafrekvenssiin. Eli tässähän ei tarvinnut tehdä mitään muuta kuin jakaa sitten tää summafrekvenssiarvo taas havaintojen kokonaismäärällä. Eli mä kopsasin tuolta ton kaavan nyt tuolta ensimmäisestä solusta tähän ja liitetään se siihen. Mutta nyt tässä pitää tietenkin vähän muokata tätä, eli B2 me ei nyt haluta tähän, vaan halutaan tuosta toi summafrekvenssi tuosta vierestä, ja se jaetaan tuolla havaintojen kokonaismäärällä ja pyöristetään taas yhteen desimaaliin ja tosta taas raahataan toi kaava sitten kaikkiin näihin alempiin soluihin ja saadaan samat tulokset kuin mitä me käsin tehtiin, niin tälleen tää hoituu näppärästi ja toivottavasti oli tarpeeksi selkeästi nyt sitten esitetty. Yrittäkää vähän kelailla taaksepäin videota, jos joku meni liian nopeasti. Joo, sitten katsotaan vielä, että miten me tehdään tästä pylväskaavio näistä frekvensseistä. Eli haluttaisiin jotenkin havainnollistaa tätä tilannetta, niin katsotaan se vielä tässä. Eli tehdään näistä nyt pylväskaavio näistä tilastomuuttuja arvoista ja sitten näistä frekvensseistä. Eli tavallaan x-akselilla 0 kohdalle pitäisi tulla semmonen pylväs, joka olisi 12 korkunen ja ykkösen kohdalla semmonen pylväs, joka olisi 31 korkunen ja niin edelleen. Eli maalataan tästä nämä solut. Sitten tuolla ylhäällä näkyy tuommoinen lisäkaaviopalkki ja klikataan sitä. Ja se jo tekikin sinne nopeasti tommosen kaavion, mutta siellä on vähän ylimääräisiä juttuja ehkä meille, eli nämä punaiset palkit on ne mitä me halutaankin ja sitten tuolla on tommoset siniset palkit, niitä me oikeastaan ei haluta tonne, että ne ei merkkaa oikeastaan mitään tässä. Mutta muokataan täältä vähän näitä asetuksia ensin, eli tässä ei tarvi muuttaa mitään tässä kaaviotyypissä tällä hetkellä. Mennään seuraavaan kohtaan. No tässä on tämmösiä valintoja, niin no meillä nyt ensimmäinen rivi tuolta sisältää noita otsikoita. Ja pidetään täppä siinä. Teosiassa pitiköhän tohon nyt laittaa sitten toi ensimmäinen sarake sisältää otsikoita. Joo. Kokeillaanpa nopeasti tässä. Joo, kyllä se pitää olla näin, että tuo ensimmäinen sarake
sisältää myös otsikoita, eli ne on tavallaan nyt niitä tilastomuuttuja-arvoja tässä nämä, niin ne on ikään kuin meillä otsikoita, ja nämä frekvenssit on sitten nyt niitä arvoja, mikä perusteella ne pylväät piirretään, eli me ei niin näistä haluta tehdä mitään pylväitä, siksi tähän laitetaan, että ensimmäinen sarake sisältää otsikoita. Joo, mutta sitten tässä seuraavassakaan vaiheessa ei tarvitse muuttaa mitään. Ja tässä kaavioelementeissä, no tässä voi nyt halutessaan sitten lisätä otsikkoja tälle kaaviolle tai alaotsikkoja ja x-akselille voi lisätä sitten jotain selitteitä. Voitaisiin laittaa tää nyt esimerkiksi, että mikäs täällä nyt olikaan, että kuinka monena koulupäivänä erään koulun oppilaat harrastaa hengästyttävää liikuntaa. Eli vaikka liikuntapäivien lukumäärä, toi nyt aika pitkä otsikko, jos sen kokonaisuudessaan rupesi selittämään, mutta siinä voisi saada joku paremman, jos keksis. Mutta nyt tää vähän selittäisi paremmin tätä niinku kuvaa, eli jos tää nyt olisi niinku ihan itsessään, niin tämähän vaatii vähän otsikointia, että me niinku tajutaan, että mitä tää data esittää. Mitä nämä pylvät tässä esittää. Y-akselille voisi sitten laittaa oppilaiden lukumäärä. Ja se sitten tulee tonne noin näkyviin ja nyt tää alkaisi olemaan sitten mun mielestä jo ihan hyvä. Ja välttämättä tota selitettä ei tarvitse tonne ehkä laittaa, että nyt tää on niinku aika hyvä mun mielestä tää meidän pylväskaavio ja sit voitais klikata tuolta valmis ja se on sitten meillä tossa ja vois jonnekin palautuslaatikkoon sitten ottaa tosta kuvaa kaappauksen. Eli se olisi tossa ollut tuo ensimmäinen kohta tähän B-kohtaan. Ja sitten oli vielä tommonen, että pitäisi tehdä ympyrädiagrammi sitten noista suhteellisista frekvensseistä ja tehdään nyt sekin. Eli valitaan nyt tässä tää eka sarake taas. Noin. Sitten laitetaan kontrollipohjaan tältä näppäimistöstä ja maalataan sitten tää toka sarake. Niin noin me saadaan niinku valittua kaksi tämmöstä erillistä aluetta täältä. Ja sitten klikataan taas tuolta kaaviokohdasta. Nyt me ei haluta pylväskaavio, vaan ympyräkaavio. Ja huomautus tässä nyt siinä vielä, että GeoGebralle tää ei oikein tää ympyräkaavio voi tehdä, että tää pitää tehdä tällä LibreOfficessa. Mutta me halutaan nyt toi ympyräkaavio tolleen. Ja toi riittää meille ihan hyvin toi tavallinen tosta. Tosta vois, jos haluaa hifistellä, niin voi laittaa tommosen hieno kolmiulotteisen ulkoasun. Ja ylipäätäänkin täällä kannattaa tutkia vähän näitä ominaisuuksia sitten, jos haluaa hienompia näistä kaavioista. Mutta toi on nyt ihan hyvä meidän tarpeisiin. Sitten toi ensimmäinen sarake meillä taas sisältää vaan noita otsikoita, niin laitetaan siihenkin täppä. Täppä niinku siinä äskeisessä kohdassa. Ja nyt me voidaan jo vähän silmämääräisesti katsoa, että näyttääkö tuo oikealta. Eli sininen on tommonen aika pieni siivu tosta ympyrästä. Se kuvaa nyt sitten noita oppilaita, kellä on se 0 tuntia liikuntaa. Tai 0 päivänä viikossa liikuntaa. Niitä on 7,8%, eli se on se pienin siivu täällä. Ja toiseksi pienin siivu on sitten noin kello 4 päivää viikossa, milloin on hengästyttävää liikuntaa, niin näyttäisi oikealta. Tässä ei tarvitse taas muokata mitään tässä arvosarjassa ja tänne voi taas nyt lisätä sitten selitteitä. Eli no tässä nyt ei ole mitään x-akselia tai y-akselia tai semmoista, että tää voisi laittaa otsikoksi sitten jotain. Eli vaikka oppilaiden liikuntapäivien
lukumäärä. Ja laitetaan F% eli niinku suhteellinen frekvenssi. Ja sieltä nyt niinku ihan hyvin nyt selittää tossa toi, että siellä on niitä, kellä on se nollana päivänä liikuntaa, niin niitä on tommonen siivu sitten. Ja näin me saadaan ympyräkaavio sitten myös tästä. Ja mäpä sitten pysäytän tämän videon tähän.